muistatko mut? En oo kadonnut. Hei huitela, muistatko jo? Me kuulutaan yhteen. Hei läskipää, mikset sä näe? Me kuulutaan yhteen. Älä luovuta, me ollaan voitella. Me kuulutaan yhteen. Hei ruipela, se on kohtalo. Me kuulutaan yhteen. Vaikken tahtoisi, viet mut mukaasi. Hei ruipela, muistatko jo? Me kuulutaan yhteen. Hei läskipää, mikset sä näe? Me kuulutaan yhteen. Älä luovuta, me ollaan voitella. Me kuulutaan yhteen. Hei ruipela, se on kohtalo. Me kuulutaan yhteen. Ois kai voinut päästä vähemmälläkin. Kaiken jälkeen lentää kamat vieläkin. Tee mitä täytyy.